Jos on teemme, tervetuloa takaisin Five Nights at Freddy's 4. Me jatketaan yö kakkosesta. Elikkä joo. Mä oon vieläkin vähän pihalla siitä, mitä meidän tarkalla. Tai tiedän, mitä pitää tehdä, mutta ne helikutan metodit, tyylit, mitä meidän pitää selvitä. On vähän... silleen hukassa. Ja yksi mikä mua vähän häiritsee... ottaa se hoke. Freddy! Elikkä joo. Fuck, mä en tiedä miltä hengitys kuulostaa. No animatronikka, mitenkö ne voi hengittää? Fuck! Siis... ei mitään. Mä en edes kuulu. Mä en tiedä, mä en halus tätä... ylimaallisen... kovallakaan pitää. Fuck, mene pois. Jätä Freddy rauhaan. Ei mitään. Hyvä. Entäs oikealla? Ei mitään. Fuck. Fuck. Okei. Tosiaan mulla on vähän ongelma tällä hetkellä se, että... mun facecami... on tällä hetkellä ihan normaali webcami. Fuck, se oli chica. Hello. Tavallinen facecami. Joka on aika hele... tavaa webcami. Sori, mä puhuin ihan puuta heinä. What the fuck? What? Niin, tavaa webcami. Mikä siis on tosi huono laatune. Ei tosi huono laatuna, sehän on ok laatuna, mutta se ei suostu toimimaan ihan niinku silleen niin hyvin, mitä mä toivoisin. Ei kuulu hengitystä? Kuuluko hengitystä? Ei. Kaksi aamulla. Hei Freddy, sä oot ihan turvassa. En mä oikeesti tässä mitään yritä sen kummemmin näitä suojaat, vaan mun oikee... perimmäinen tehtävä on pelasta pikku Freddy! Mä suojelen sitä. Sinne se makkaa sängyllä ja mä oon sille... onks täällä ketään? On. Siellä on chikaa käytössä. Mulla on fucking robotteja mun kämpässä. Animatroniikkia, fucking kyborgia, androide. Chikaa! Tuli muuhun vinssis takapuoleen, mä en halua sitä. Ei ketään. Ei ketään. En kuule mitään. Fuck. Mä kuulun... tää on keittiön kiliinä. Niinkö? Oot chika keittiössä? Oh shit! Oh shit, se on 3 aamulla! Nyt tuli hengitys. Mennään pois. Hyvä. Ei oo hengitystä. Takana. Saakeli, sä olit tuota Brad Bonea. Oh fuck. Mä mokasin. Mä fucking mokasin. Mä fucking... siis hetkinen, oisko mä pitänyt tunkea sen sitä valoa? Mä en nyt enää ihan varma. Oisko pitänyt tunkea ensin ovi auki? Ei, ovi kiinni, sitten valo perään, klik klik. Okei. Okay. Riitti selvä. Vai mitä? Ei. Oo, hyvä. Ja mä oletan, että ekana yönä, niinku tokana yönä, ei vielä... tänne kaappiin ilmesty ketään. Oletan. Siellä oli. Tsika. Fuck. En kuule mitään, joten voimme huoleti mennä. Mennä pois! En kuule mitään, joten homma ok.
Fuck, nyt oli hengitystä. Mä en uskalla. Mä en ole varma, että pitääkö mun... Mä kuulin juoksu. Kuulin taas juoksua. En kuulu mitään. Okei, taisin mä tästä oikeeseen vai? Okei, homma selvä. Mene pois. Freddy. Se on okei. Neljä. Yes. Ei mitään. Mene pois. Paha henki. Räy. Fuck. Okei. Se kato ihan varmaan, onko tämä. Kukku luuru. Ei mitään. Vasen. Ei mitään. Hyvä. Järko se. What? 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 Mitä? Mitä? Se on fucking Foxy! Se on fucking Foxy! Mitä fit? Foxy! Fuck. Oh fuck. Fuck! Mikä toi oli? Mä lähti! Ei! Fuck, teillä on jo kolme. Oh shit, oh shit. Foxy, Foxy, Foxy. Hui saakeli! Hui saata vukaa fee! Santa Fe. Sä oot fucking aageli. Kello 5 AM. Älä enää tapaa minua, jouk. Jes, ei ketä. Tsikata ihan varmuudeksi. Kuku! Kuku! Minkä pois? Ihan tuosta... Vaihu! Se ei ollut ketä. Vaihu nyt kuuteen! Vaihu kuuteen! Vaihu fucking six! Six AM! Boni! Bonanza! Fuck you! Yes! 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 En pääsin senkin toisella yrityksellä. Yes, yes. Yes, commander. 3 days until the party. Yeah. He left without you. He knows that you hate it here. You are right beside the exit. If you run, you can make it. Hurry. Run toward the exit. What's that? No, don't you remember what you saw? The exit is other way. Apparently. Okay, mennään tuonne. Mä haluun sinne! No, mä mennään sen toiseen suuntaan. Jostain hyökkää kun tätä sivu. Afraid of Fatsper. It's too late. Hurry the other way and find someone who will help. You know what will happen if you get this. You can find help if you can get past them. You have to be strong. Mä en halunnut mennä sinne pöyvälle. Tomorrow is another day. Elikkä joo. Elikkä joo. Mun pitää saada se action kohdalla, mä saan skipattua 2 tuntia. Viime kerralla tää meni tästä silleen vähän niinku nopeasti ohi. Mä kerran lukee sitä. Mä sitten kyllä kerkesin lukee, mitä sinne luki jälkeenpäin. Editois. Fuck. Ah, fuck you! Nyt keskittyneesti. Päh! What the fuck? Se liikkuu ton enempää. No minä otan 20 sekuntia, että saatais siihen. Päh! Come on. Oh, come on, Plastrap. Saimessut! Melkein. Saimessut! Fuck it.
Yksi sekunti, mun on pakko pysäyttää siihen. Too bad. Yeah, on samaa mieltä. Okay, joo, yö 3. Niin kuin sanoin, mä en taaskaan vedä sitä. Mä haluan nauttia näistä öistä varmaan nyt ihan täysin rinnoin. Mä saan tungettua nää kunnolla kokonaan. What the fuck? Oot sä Foxissa? Et. Selvä. Tosiaan, niin kuin sanoin, mä päätän tän tähän. Ja jatkan taas seuraavasta yöstä ja tälle. Jos tykkäsit, tilaa ja kommentoi niin poispäin. No katsotaan taas seuraavassa videossa, se on moro. Joo, sun teemme. Tervetuloa mun 2 000 spessu. Tosiaan, mä ostin tämmösen chilimiksi ja tota, siinä oli nyt tämmöset. Kyllä Harri huukappaa nää niinku... Kyllä. ...biisit tähän. Very well. No niin, heitä nopeasti perään, niin sit se tulee. Tuo kannattaa syö aika nopeasti. Onko ei se muuttunut muut missä? Ei, se kaalus. Ei, mun parolla on riippeliä.